Hyvää iltaa kulttuuriuutisista. 10 vuoden takaista rave-kulttuuria heräteltiin henkiin viime viikonloppuna Konemetsässä. Salon lähettyville järjestetty tapahtuma keräsi Suomen konemusiikkikansan tanssimaan 1,5 vuorokaudeksi keskelle havumetsää. Perjantaina 1,500 konemusiikin ystävää hakeutui eteläsuomalaiselle pellolle, ahtautui traktorin lavalle ja suuntasi kohti metsää. Eka kerta, kun tämmöistä ikinä kuullutkaan, niin pakko oli tulla kokeilemaan. Vähän erilainen tämmöinen festari, niin pakko saada. Ei nämä Ilosaari ja muut, ne on kovettuja. Elektronisen musiikin festivaali Konemetsä järjestettiin viime viikonloppuna toista kertaa Ollilan metsissä. Keskelle ryteikköä oli raivattu 5 tanssialuetta, baari- ja ruokapisteitä. Itse asiaan päästiin puolen yön aikaan. Tässä on kysymys tuoda klubikulttuuri suoraan metsään. Miksi metsä? Metsä on aika nasta mesta. Varsinkin niin kuin joku akustiikka on ihan loistava. Täällä ei ole mitään kaikuongelmia sun muuta. Jengi näyttää viihtyvä. Vähän ehkä vapautuneempi olo klubeissa. Ulkoilma rave-tapahtumat yleistyivät 90-luvulla Britanniassa ja levisivät ympäri maailman. 2000-luvulle tultaessa kyseenalaisen maineen saanut alakulttuuri näytti kuihtuvan käsiin. Nyt vaihtoehtokulttuuria herätellään henkiin suuren yleisön voimin. Tässä oli 2-3 vuotta sitten aika hiljaista, että ihmiset näytti selvästi olevan vähän tylsistyneitä tähän meininkiin. Ja nyt tällaisten tapahtumienkin kautta on taas löytynyt se, että tehdään erikoisempia ja varmempia tapahtumia, eikä tehdä oikeastaan kauheasti väkisin. Et nyt taas se laatu on löytynyt ja toivottavasti se pitää, koska niin kauan kun tehdään laadukkaita tapahtumia, niin ihmiset nauttii ja jatkaa tulemista. Tällä kertaa laatu tarkoitti 36 tuntia konemusiikkia taukoamatta keskellä metsää. Mä pidän tästä ilmapiiristä, mikä täällä on. Täällä on kauhean vapaa ilmapiiri. Uusia ihmisiä ja kaikkea. Ihmiset tulee kaukaa tänne ja tolleen noin. Niin täällä on ympäri Suomea on porukkaa täällä. Kannattaa tulla.